No niin, moikka vaan katsojat, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan Waterparkia, onko tää nyt 4? Ja täällä voi äänestää Lazy Rivers, eli niinku... Niin, ja sitten lemmikit ja home maintenance, niin laitetaanko tää? No, ja sitten voidaankin jatkaa ja mennä tänne Pripyat Waterparkiin. Toi on. Siis nyt on sillä, että on 3 tähdessä ja täällä on uudistettu. Ollaan saatu hot tubit. Ja meillä on töissä Derek ja Connor, jotka siis ovat vendoreita. Hei vittu, mitä saatiin? Jos menee mainokset. No, mitä mainokset? Ei ne edes oo mainoksia. Okay. Mut siis, mitä pitäis seuraavaksi tehdä on unlockata toi vitsin kloori, koska meillä on tehtävä, kun toi Jogi tosiaan antoi meille tehtäviä. Clear dirty water with chlorine 0/5. Niin, he laitetaan vähän kovemmin. Laitapa kovemmin. Joo. Ei huonoa musiikkia, missä se voi vaihtaa. Ouch! Mitä keisou? Sinä meet kuule. Nyt tekin saatte nähdä tän keisoin. Siis sinä nyt meet sinne pois. Niin, eka tämmönen... Me kuvattiin Me kuvattiin toinen Waterpark-video ja siinä Kueso tuli. Kueso. Mene se on hodareille. Se mun hodat on. Ei mennyt. Ei kun hetkinen, onko se tuolla? Hei! Hei! Tää grafitteja tuu tänne. Nyt hot tub request. Näytäs nyt tässä videolla, että minkälainen on hot tub. Eli tää on Ei, tämmönen. sulla on vaatteet päällä. Mistä tulee jalo? Joo. Nää haluu 0-asteisen paljon. Anteeksi, mitä? Mitä? Pyrkälys. No, Onks meillä saunoja? kiitoksia, mutta kuka haluaa 0-asteen paljon? Hyvä musiikki. Ei älä kävele siellä. Niin, ihmiset Ja Rotdog toi hodari ja lemonade Pizzaa. automaattisesti, koska meillä on työntekijä. Tulosta noita flyereita ja jaa niitä. Mennään. Ok. Siisti homma. Ok, aika pieni. Sitten voidaan ottaa flyerit. 6 kappaleeksi 69. Kaikki tulee. Sinä tiesi sanossa. Lähti käydä sinne. Niinku, musta tuntuu, että tuolla toisella puolella katua on enemmän niitä, jotka ei oo tulossa. Noin ei oo tulossa. No niin, molemmat. Täällä soittu halua. Do you have a minute? 401/500. Mikä toi niinku oli? Mä tiedän. Ai, onks toi, et 0? Mitä näitä ihmisiä vainaa? Ok, me saatiin joku Steam Match. Jaketu. Miten sä? Se on jo näkyy. Ei kun et haluuks tänään. Turhaa valittaa, että aika paljon. Turhaa myöskin Pripyat Waterparkista valittaa. Jukka ton maintenance, mitä pitää seuraavaksi lukata. Niin modern toilets, sen jälkeen mob upgrade level. No joo, kyllä mä nyt tiedän. Modern toilets, niin pitää nyt saada sitä vessat tänne kuntoon. Hei, pitää riistokata toi. Hei, oliko sulla joku perkkarakennus? Se oli vaan minä tai... Se olit sinä. Koska sä tuijotat munapalleja uimahallissa. No siellä kyllä on toinen. Siellä kasnasissa Ai mitä sä tuijotit munapalleja. Ai vittu, älä näytä. Mikä tässä? Eikö täällä oo tää töissä? Sinä oot perkusi. Odotan nyt hetki, kun toi työntekijä yrittää hakea riisto. Odottaa sen tikettiä. Sä et oo töissä. Niin, töissä. Kato, sulla on aika vähissä. Mä kuuntelen täältä hissimusiikkia ja oottelin. Olisi joku muu.
Aina sekin. Etitään siittereitä. Okei, nyt toikin lemonade-myyjä saa riistata. Kauppa käy, kun ei tarvitse tosta ruuasta enää vuosi askeleen. Vuosi tulee se jotenkin tosi stressauttavaa. Niin. Mitä sä veit sinne? Rahaa kuule. Oot sä köyhä? Ok, tää on köyhä tyyppinen kyllä. Mä teen adult-puolen. No mitä sä olet nyt säätää yhtäkkiä? Ei tässä pidä tulla mitään tällaista. Missä suihkussa? Onks nää ne suihkut? Kyllä. Tuossa on jo suihkuja nimetä. Se on aikuisten aloilla. Ja sitten laitetaan siihen myös tommonen. No niin, eiköhän nyt oo hyvä. Nyt rakentaa. meillä on täällä Arthurista siivoamassa Summon's Being on the Pool. Toi lähit vaan kyllä. Niin, tämä ei helppo. Kun saat ostaa. Ostapa nyt semmonen akuankka tai tämmönen. En ollut minä. Mä oon täällä siivoamassa. Tai mä oon. Nyt siinä on vielä joku, että sä oot 3 research pointit. Kyllä satisfaction 64%. No joo. Aika paska. Niin. Niin, hävänä. Mä olin myös kattonut noita research. Sinä se mitä? What are you doing about you? Mä en kattonut research table, niin mä näytän Pakko mitä olla on. jotain siivottavaa tai purettavaa oikeesti. Hyvä. No niin, sitten Täältä. täältä. Maintenance. No mä tiedän, että mä ostan. Modernit vessat. Tästä tehdään tämä. Ai niin, Serenitti soimaan, joka... Tai... Elikkä nyt. Ei. Täällä on ainut vessa. Hei. Niin, mutta tuolla oli toinen vessa. Missä vessa? Tuolla tippuskin puolella. Paljon saatiin rahaa. uudet vessat. Siitä 5 € enemmän kuin lapset. Tänne tulee 3. No niin, sitten mä haluan nää restrooms ja nyt. Ei nääkään mitkä erityisen ihan Katsotaanko energiapankkia? Ei nyt. Mitä sä sanot? Mitä sä haistattelet? Etkä ole. Mitä vittua? Kattokaa ripulias. Ei mitä? Katsokaa ripulias. Kohta mä oikeesti suutun tästä mun gameplaystä takia. Hashtag XGame. Voin WC. Aja. Uusi päivä. Uudet kikkelit. Siinä se on Pripyat Aquapark. Sinä siellä tee hyvää jobia. Tää on mulla tarvittu mitään. Ei oo korjaajaakaan teissä paikassa. Mitä silti jotain roskiksi johtuu. Science siellä. No niin. Jää uudet vessat täällä. Siis tuleekohan niinku tän jälkeen, tän tehtävän jälkeen sauna? Tosiaan kertokaa vaan mielipiteenne, eikö se ookin jo aika hieno tää? Täällä ei oo korjattu. Nyt jumakausi. Hitto miten ärsyttävästi. Siinä on yksi tollain parin pikselin aukko, joka on maalaamatta. Ei saa. Mitäs se on sit? Onnistuu. Thanks nyt. Joo. Tosiaan ensi jaksossa me luultavasti saadaan ne saunat.
Nimittäin tuo klooritehtävän jälkeen taas tuossa saunassa. Sinä et tuu tänne ilman tikettiä. Not to the good. Ai se on vandaali. Kun vähän iskuisit päälle. Taas pitää käydä keino. Mitä on? Kyrisi. No mitä? Miten sä kuolit tästä? Ota kuitenkin siitä huumeet vaan suoraan. 4 liikeen täällä joulukuussa. Täällä on graffiti. Hot dogs are dead. Nyt kuitenkin get out graffiti. 25. No on sekin parempi kuin tuo äskeinen 0. You call this service. Mä olin just palvelemassa sua, kun sä niinku perhana. Ota siitä. Just kun olin palvelemassa sua, niin sitten se ei kelpaa. Jake is waiting for them. Katsokaa, täällä se Derek tekee työtä ahkerasti. Meppä sitten sinne Kmartiin. Juu, cheater! Pois. Oh, that was rude. I'm coming. Ei voi. Joo. Mä en taaskaan muista, että mulla oli tää myyjä täällä töissä. Siinä nyt varmaan hetkeä tuu saamaan lemonadea ainakaan. Ennen kuin toi tyyppä tulee tuolta Kmartista. Roski. Leo is panicking on dying board. No niin, minä tulen! Haluatko vasaraa? Snacks vending machinekin. Siitä. Se lenstolee ton vesille, mutta mitä vitseä se lenstolee? Tää onkin ihan rikki. Juu, ja just ne Kmartin ostanut snäkkejä. Ei täällä on nyt juman kautta töitä, täällä on tällainen Smart Questi. Mikä on Smart Quest? Welcome to Kmart. Ai vittu! Ensin suoraan tähän Kmartin ikkunaan. No viedään se 5. Tonne autot ei kyllä oikeesti tiedä mitään liikennesäännöstä. Tietää vielä vähemmän kuin ite Laakkonen. Legendat tietää. Joo, mutta ei muista. Kerro mikä se on, koska legendat tietää. Siitä sä näkit. Koneen. Katsojat voitte olla OG-tilaajissa. Kommentoitte tonne, että mikä on Laakkonen. Sinäkö just roskasit? Ei prr. Ei nyt roska mitään. Taas saa. Saanko mä tämän videon loppuun mitään kysyäksi? Kysyin on vaihtoehtoisia videoista. Tosiaan, jos teillä on jotain videoehdotuksia Minecraftiin liittyen, niin kertokaa kommenteissa. Niin hotdog-riitteissä. Näitä hotdog-meiliöitä pitää saada koko ajan. Sinä siinä. Sinulla on hyvä, mutta sinulla vähän lämpöä. Noista pitää, et mene mikään 25. Toi 25 asteinen hottubi on oikeesti varmaan niinku viileämpää kuin tää ite ulkoilma täällä. Nyt korjataan sitä juttua. Tää ärsyttää mua niin paljon tässä. Noin. No voi. Täällä on XP:tä. Ai että. Tunne
paikat. Mä pahaisin nopee näitä. Mitä ne ikinä onkaan. Welcome to Kmart. Kattokaa, täällä Kmartin nurkassa on tollasta verta. Nyt me tarvittais tää kloorikin. Ei varmaan tähän jakso kuitenkin saa. Hitto alkaa olla likainen. Viedään nää tänne autolle tänne. Juuri tästä pikkusäädöstä. Noin. Miksi ei tää Derek oo töissä? Vai on tää ite ton digen sijasta mulle. Joo. Päivä loppu. 600 profiittia. Mut siitä meni heti tohon ekstrasta. Injuries 1. Ai toi pitkä. 3 research pointtia. No kyllä sillä saa jotain. Teostaa visitor patients. Toikin on sillai yhden tähän research, mutta ei ole vieläkään hommattu sitä niin. Hyvä, et se nyt on. Kattokaa, voidaan vaan juosta jengiä päin. Eikö tää nyt oo ollut aikaa siinä? Jee! Ja me nähdään ensi jaksossa. Se ois moikka!